Kuvataidetapahtumiin kuuluvassa Venetsian biennaalissa on käynyt jo yli 200 000 ihmistä ja vielä on kuukausi aikaa käydä. Kantaa ottavan suurnäyttelyn Suomen edustajat Maria Virkkala ja irakilaissyntyinen Adel Abidin ovat saaneet sekä yleisöltä että taidemaailmalta hyvän vastaanoton. Venetsian biennaali on yksi maailman laajimmista taidetapahtumista. Teosten on oltava pysäyttäviä, jotta ne löydetään massasta. Biennaalissa on tänä vuonna edustettuna 76 maata ja satoja taiteilijoita. Jokainen taiteilija toivoo kutsua tänne. Ensikertalaiselle näyttely saattaa olla uran käännekohta. Irakilaissyntyiselle suomalaistaiteilija Adel Abidinille biennaali on läpimurto. Satiirinen matkatoimisto Bagdadin matkoineen on saanut varsinkin amerikkalaiset innostumaan. Näyttelykutsuja on jo sadellut San Franciscosta New Yorkiin. Venice is the perfect place for that because it's like all the art scene in the world gather in Venice during the openings, and so you meet everybody, you talk to everybody, and then you start getting offers. Maria Virkkala on asemansa jo saavuttanut. Hän on yksi niistä harvoista, joka on kutsuttu biennaaliin jo 3. kertaa. Tämmöiset suuret taidenäyttelyt, niin siis se on siis tämmöinen kokemusten kavalkaadi. Elämästä etsitään nykyisin niin kuin elämyksiä, ei elämää. Virkkalan teoksessa on 3 tonnia venetsialaista taidelasia pirstaleina. Yleisöllä ei ole kiirettä sen ääreltä. On sanottu jopa, että harrastunnelma kuin savusaunassa, koska Marian työ on niin erilainen verrattuna näihin muihin töihin, jotka on usein videotöitä. Että tässä on sellainen paikka rauhoittua. Virkkalan maihin nousu kielletty työn yksi lähtökohta olivat Pohjois-Afrikan siirtolaiset, jotka suurin toiveen lähtevät täpötäysissä veneissä paremman elämän perään. Tilanne on aika vaikea, kun vene on täynnä vettä ja tämä särkyneiden unelmien meri on lasia, niin se on aika vaikea tietää sitten, että kumpi on vaarallisempaa. Hypätä sieltä veneestä vai hukkua siihen saman tien.